tosiaan tuloillaan rakennetaan se possun kaslerista pienet suikaleet siihen. Kesäkurpitsa, paprika, valkosipuli, sipuli ja tulista chili. Ei mitään medium. Näistä me saadaan rakennettua meillä pikkusen energiaa tulevaa yötä varten ja iltasoltua varten. Eikä me ruveta leikkejä vaan. Eilen vähän perunaa ja käyttämättä, nyt tehdään tuohon ruoalle kaveriksi ennen kuin tuo sade hirveästi yltyy, niin perunasalaatti. Sipulista kannat siihen, vihreät. No, seuraavat raaka-aineethan meillä on sitten tietenkin smetana. No, ihan pieni valkosipuli kastikissa. Ihan pieni oliiviöljy. Oli kukkulasuola. Näistä. Totta kai perunasalaattia pitää laittaa. Ihan pieni. Suola. Ei paljon. Meillä on yksi raaka-aine vielä sisällä, minkä mä käyn nopea hakea. Näin. Eli hilli. Ja sitten sekoitellaan. Näin, nyt meillä on perunasalaatti. Sitten ruvetaan paistaa tuotteita, että saadaan tehtyä toi kasleri vaatii yleensä. Mun mielipiteen mukaan se vaatii aika lämpimän, eli mennään parilalle. Saadaan kaikki nämä paistettua, niin jos joka vettä sitä liikaa, niin voidaan mennä just sisään. Se on mikä loppu. Kuvataan hyvästä. Paista hommia. Niin, meillä voi vähän, vois sanoa, että maustumassa siellä on nää rasva- ja jännepalat. Eilistä naurasta tämän päivän possusta. Tästä alkaa rakentua. Tämä on kaikki maut talteen, mitä meillä on tarjolla. Laitetaan nyt pieni. Omenna siinä. Sipulit ja chilit ja valkosipulit sinne.
Nää. Aika vähän ottaa nää lihat väriin. Tuossa laitetaan paprikat ja kesäkurpit. Joka väri tulee. Laitetaan loput raaka-aineet ja pienet mausteet. Nyt on suorastaan huutaa. Texas vetää pohjalla. Se niin reilusti. Pienet paprikajauho. No, pieni kajunmauste. Nää. Sitten paprikat ja kesäkurpitto. Kaveriksi sinne nää. Käsilosina. No, laitetaan ihan vähän vielä tonttusiideriä siihen lisää. Saa autua sen tuosta. Ja näin. Hetki menee siitä. Antaa ne siitä muhi maut talteen ja siirretään aina paistinpannulle seuraavaksi. Ne on tosta saatu valmiiksi. Paistinpannulle tehdään se kastike niille. Laitetaan nyt pannulan päälle hautumaan ja laitetaan siihen pastat kiehumaan vielä suolaveteen. Sitten se alkaa nikulle siinä. Nyt siirrytään siihen vaiheeseen, että otetaan paistinpannu tuolta. Laitetaan safkat sinne. No, aika hyvän näköistä sörsseli. Sitten kun tehdään vähän kastike ja pikku taklia tälle pastat tosta siitä kylkeen. Voi veljet. Kyllä nyt tulee miehiin energiaa, lähdetään kamaa. Koskenlaskit. Yksi muuten mitä tarvitaan aina. Tää tomakkakasta. Strösocker. Nää. Ihan pieni. Otetaan tästä pastaa siihen kaveriksi. Riitti näköjään just tää yksi. Hyvin riittää yksi tämmönen pussi. 2 miehelle. Näihin me tarvitaan vettä. Ja suolaa. Kukkulasuolaa vähän pintaan. Näin. Laitetaan pikkuja sörsseit valmiina. Otetaan viimeinen raaka-aine vasta. Alkaa olla pikkuja kans valmiina. Nää pitää laittaa ihan viime tingassa, että näin pehmene liikaa. Kirsikka tomaatti. Ja kun tuo vähän lämpenee ja pehmenee. Täytyy. Hetki aikaa haukua.
Se on pari minuuttia, niin päästään syömään. Ai että. Käsikkaalla. Tääkin reissu lähenee loppuun, nyt lähdetään vetää vika-illasta tintti tonne noin. Katsotaan mitä saadaan aikaksi. Taas kävi kalapinnassa tai joku omituisuus. Lähdetään. Interesting. Onko meillä vielä bensaa? Joo. Elämme jännittäviä aikoja. Vielä vähän liikuttaa. Just sattui samaan aikaan kun letkua räpläsit, niin sammuu se kone. No kun siis se rupes pätkiä jo aikaisemmin, sen takia mä olin sen poistohatti ja sen puristuksen. No. Olikohan sittenkin niskalasku. Kokeillaan vielä kerran ryypynkaan. Kokeile jo ryypyn. Tuo yksi chanssi kokeilla sitä. Laittaa bensaa sinne sisäiseen tankkiin. Mä kokeilin, että se kävipuu on vahingossa päätynyt tuolta. Kävi myös mielessä. Vittu näet saatana. Vittu näet jamahoita. Sitten vesisade siihen. Hyvä startti tälle päivälle. Oh. Souvellaan riuttaa ja nykästä vähän ylempää ja tää on viestiä sinne Maikalille, että pakko saada uusi kone. Joko sieltä joku saa tuoda tonne saareen veneellä toisen koneen tai taas on vähän vittumasta viritellä tuo rannassa. Korkea se penkka. Siellä nopeasti 2 konetta siellä joessa. No, Joe päätti meidän puolesta, että nyt souvetaan sittenkin alapätkää. Niin. Ja perseestä. Aletaan soutella. Joo. Koikkalainen se lohen soutaa. Et oo tänä vuonna Voi olla soutamat. Et oo tänä vuonna vielä yhtään lohta soutanut ykköseltä. Nyt on korkea aika.
äijän näytöä pitäisi niinku lohi vuodesta tulla siitä ykköseltä. Kyllähän se tulee sieltä. Vaikka vittu ilman moottoria. No, lillutellaan rauhakseltaan tässä. Joo, siellä on taas tällä alueella aktiivista kalaa. Souella. Noniin. Yes. Siinä oli eilen niitä kaloja just tossa riutan takan tässä reunassa. Joo. Lohen kaltainen Ei ollut kala. kyllä sekään pomppiva kaveri. Ei ollut mikään maailman iso kala. Oh yeah. Koht lähtee. Hyppy. Tarattaraidettai. Oi vitsi, lähti jo nousee siima sieltä. Näytti, että kohta hyppää. Yeah. Tuttu pumukin. Kyllä. Korjattu pumu. Yeah. Napattuu tuosta piihdytys. Mä otan sen pyrstöstä vaan ylös. Jos sä irrotat se koukku. Joo. Katsotaan toki minkä kokoinen saakka. Ei ollut mikään iso mun mielestä. Arvio 7. Hyvin näkyy tossa livestä. On tää vähän isompi. Okei, se lähtee. Voidaan pitää ulkopuolella, kun mennään tonne päin. Joo. Mä vaan tältä puolelta vasta käydään yksinä napattu. No joo, sulla on vapaat kaikki. On siinä jotain painoa oltava, kun ei se tuu pintaan. 7-8. Joo. Mun on pakko tolle puolelle ottaa se kaanaa se ylös. Luulen, että se lähtee hakemaan tuolta penkasta poispäin. Menee vielä veneen alle, kun sä yrität siihen sitä lopettaa. Ota haavi, en mä näitä sattuat käsin. Tää on sen verran iso kala. Häm? Sen verran virtaa kalassa, että en mä saa tätä käsillä. Joo, no se on ihan 5-6 kala, mutta Siinä on virtaa. Sitten tässä on tätä. tulisiko se kädellä? Ei tuu. Tää on pakko ottaa haavi.
se pyörii. Virtaa riittää. No, Nyt saatiin keula tänne päin, nyt tossa. No. Ei saakeli, totta kai se jäi se uisti siihen ihan haavireunaan ylös. Semmonen kala. Siinä oli jo vähän potkua. Joo. Naaraskala ja ensimmäinen 8. täällä päästään naaraskalat vapaaksi. Ja näin. Räväkästi takas. Joo. Ai vitsi. Otetaan sille pienet. Joo. Tuttu vaappu. Kyllä. Kaivetaan se esiin ja esitellään. Kato, pikkutiput tosiaan taas. Joo. Tuttu punamusta. Tää on kerran jo korjattu kesäkuun reissun jäljiltä. Ja sieltä se vaan toimitti uudestaan taas. Lähestulkoon joka reissulla toiminut väri. Oh, toi on oikeastaan Pink Booty ohella ainoa, mikä on antanut niinku usealla reissuilla kalaa. Joo, ja tää on niinku antanut vielä ihan vitusti enemmän kuin Pink Booty. Tää on ollut, niin nämä menee molemmat koukut vaihtoon. Oliko mennyt koukut? Sekä kesäkuu että tätä heinä-elokuun vaihteen reissun kaloja. On se vaan kova peli. Oh. Tätä hetkeä me ollaan odoteltu pari vuotta. Nyt se on käsillä. Remy Martin, XO, Konjamiini. Meillä on tehty pikku diili tän pullon kanssa. Tilannehan on se, että 10 kilon lohesta saa 1 napsulasit. 15 kilon lohesta saa 2 napsulasit. Ja 20 lohesta koko pullo on vapaa, koska se on hieno. Tällä hetkellä meidän tilanne on se, että meillä on 3 kalaa nostettu veneeseen, joista 1 on nyt ylittänyt 10 kiloa. Ja tää on aika korkeata tää pullo. Tää on nyt ollut muutaman vuoden tuolla laukun pohjalla odottamassa korkkausta ja nyt on se hetki käsillä. Ai että. Ihana plupsahdus. Aika smoothi tuoksu. Tässä tuli ennen jälkkäriä aika. Joo, pieni kahvi. Kahveita ja hyvää konjamiinia. Ja nyt on se hetki. Nyt on momentum. Odotaan rimpsistä. Voi veljet. On se vaan smoothi. Oh. Ai että. Se hyvä konjamiini on hyvää konjamiinia. Hei. Parempaa kuin moni huonompi. Sekin pitää paikkansa. Mm. Joo, aika loppuu kätääkin reissu ennen kuin se... Tai vähin käy reissu ennen kuin se loppuu. Joo, se olisi viimeinen päivä. Viimeinen ilta lähtee nyt käyntiin. Pikku härdeli tossa tosiaan tuli, kun moottori hajosi ja Oskar tuli tuolta ystävällisesti tuomaan uuden veneen tänne meille ja jouduttiin vähän kamoja tossa toisesta veneestä toiseen heitellä ja tultiin tähän vetää pikku lounas väliin ja naattimaan ansaitut konjamiinit ja kohta lähdetään takas joelle. Joo, mennään takaisin tosiaan. Meillä oli vähän suunnittelematon toi äskeinen lasku. Et oltiin menossa ylös, mutta sitten ei mentykään enää soutamaan sinne ei mennä. Sitten alkoi yhtäkkiä näkyy kalaa. Mitä ei ole koko aamupäivän aikana näkynyt, mitä me oltiin tarkkaa tuo aluetta. Ja se oli vähän niin kuin luotu meidät toi äskeinen vitosen kala. Kyllä. Moottoririkon takia
Me jouduttiin Ottaa se Kalaisen parvi vapaa-ajalla. vastaan. Ottaa se parvi vastaan siinä. Mikä sieltä tuli? meille. Joo, ei mitään. Pitemmittä puhetta. Juodaan kahvit ja jälkkärit ja lähdetään onkiin. Näin me tehdään. Suomessa ollaan taas, mikä tarkoittaa sitä, että kalastuskausi Tornionjoella vuonna 2024 ohi. Siellä näkyy Kengiksen koski alavirrasta katsottuna, että ton kosken päältä jokunen lohi miehille osu. Mitä sä sanot, Keijonen? Miten meni omasta mielestä kausi? Vaikea startti oli, tiedettiin. Kausi oli kaikin puolin aivan mahtava. Kuitenkin siihen nähden, mitkä oli olosuhteet ja kalojen määrä. Joo, hyvillä mielin voi lopettaa. Kyllä. Yli odotusten päästiin. Hommat jatkuu parin kuukauden päästä ja ruvetaan rakentamaan uusia suunnitelmia pikkuhiljaa kohti tulevaa kautta. Kyllä vain. Olisi kesäkuun reissu täällä perinteinen ja Katsotaan mitä keksitään. olisiko myöhempi heinä-elokuun vaihteen reissu niin jossain muualla. Niin, sehän selvii sitten. Noin vuoden päästä. Kyllä. Viimeistään. Hei, kiitos. Ja kumarrus. Muistakaa ottaa kanava tosta alhaalta tilaukseen, niin ette missaa tulelta. Ettepä arvanneet. Juho, pitäisikö? Pitäis. Kauden päätösoluet vielä Lappean terassilla. Kyllä. Auto seisoo. Sirkus on saapunut Kotkaa Kymijoelle Korkeakosken soutualueelle. Tästä on Kotkalan viimeisen korkkari yli 10 lohi. Ja sieltä tulee seuraava. No niin, tosi pinkis kiinni heti. Yes. No niin, ja seuraava. Ai vähän tuli myöhässä. Se on sama vappu. Okselohi. Saatana. No niin. Siellä. No niin.